No niin. Eli tervetuloa tähän hiihtokeskustyöntekijä-infoon. Ja tänään meillä paikalla täällä olen Ylikoske Emmiä, toimin palvelukoordinaattorina Lappia koulutus Oy:llä ja tällaisia koulutuksia koordinoin. Ja mulla on tässä kaverina Aallon Brenda, ja Brenda toimii meillä tässä koulutuksessa kouluttajan roolissa, ja Brenda on meidän Lappian kouluttajia. Ja lähdetään tosiaan liikkeelle, eli hiihtokeskustyöntekijäkoulutus on meillä tässä käsillä, ja koulutushan alkaa 5. joulukuuta ja päättyy maaliskuun alussa, ja tästä nyt sitten on hyvä mahdollisuus ottaa pontteja ja työllistyä sitten hiihtokeskukseen jatkossa, ja kerkeä jopa vielä sitten tällekin talvelle. Ja tosiaan meillä on tässä yhteistyökumppanina myöskin sitten Kallin hiihtokeskus, ja sitten löytyy vielä Ritavalkea hiihtokeskus tuolta Pellon suunnalta. Ja lähdetään vähän katsoa, mitä tämä koulutus sitten sisältää. Eli tosiaan nythän meillä on sellaista signaalia sieltä Lapin tuntureista tullut, että me tarvitaan sinne näitä tekijöitä. Eli töitä olisi tarjolla tekijöille, ja mikä tässä on mahtavinta tässä koulutuksessa, että tässä saa kyllä sieltä jalansijaa suoraan sinne yrityksiin. Ja matkailu- ja palvelualalla arvostetaan sitä moniosaajuutta, että sä voit työskentellä eri vuoden aikoina sitten sesongissa ja muissa tehtävissä sitten matkailu- ja palvelualalla. Ja tähän koulutukseen voit olla tosiaan ihan uusi alalla, tai sitten sulla voi olla jo sitä matkailualan jotain kokemusta. Koulutustakin voi olla taustalla, tai sitten sitä työkokemusta. No kelle tämä koulutus sitten sopii? Eli tosiaan matkailu- ja palvelualan työtä tekeville tai alalle suuntautuvillehan tämä on tarkoitettu. Ja etusijalla meillä on tässä Lapin alueen työhakijat, eli tosiaan jos suuntaudut Lappiin töihin, niin tämä on sitten sinua varten, tai jo asut täällä Lapissa, niin voit sitä osaamista vahvistaa ja työllistyä vielä paremmin. Ja koulutuksen haetaan tosiaan sieltä TE-palveluiden kautta, eli tämän koulutuksen numero näkyy tuossa materiaalilla. Ja kun hakuaika päättyy, niin sen jälkeen me haastatellaan sitten koulutukseen hakijat ja tehdään sitten se opiskelijavalinta. No sitten Brenda kertoo vähän tarkemmin tästä koulutuksen sisällöstä ja siitä, että miltä se näyttää sitten käytännössä. Niin Brenda, ole hyvä, voit ottaa tässä puheenvuoro. Yes, kiitos. No voisi vaikka lähteä liikkeelle siitä, niin kuin varmaan siinä koulutuksessakin lähdetään sieltä asiakaspalvelusta ja paikallistuntemuksesta. Eli sehän on varmaan yksi tärkeimmistä asioita, mitä sitten meilläkin niin kuin omassa työssä tarvitaan, että pystyy tekemään semmoista hyvää asiakaspalvelua asiakkaille. Ja siitähän se lähtee. Ja sitten käydään läpi vähän sitä kansainvälisyyttä ja eri kulttuureja, että osataan sitten palvella asiakkaita hyvin, mahdollisimman hyvin. Mutta sitten lisäksi niin hiihtokeskuksissa yksi isoimpia juttuja työntekijöillä on se tapahtumien suunnittelu ja tapahtumien järjestäminen. Et siihen käytetään myös aikaa ja pääsee luultavasti myös työharjoittelussa sitten tekemäänkin näitä tapahtumia, ainakin olemaan mukana. Sitten semmoisia vähän erilaisia, miten pystyy vähän niin kuin olemaan erikoistunut, kun käytämään koulutuksen, niin on esimerkiksi lumetus. Että niin kuin sen jälkeen, kun lähdetään tästä koulutuksen jälkeen hakemaan töitä, niin se on erittäin hyvä, että sitä lumetuksesta on jonkunnäköinen ymmärrys ja käsitys, varsinkin nykypäivänä. Että sillähän pystytään vaikuttamaan käytännössä koko kauteen. Eli se on mun mielestä semmoinen hyvä ekstra tässä koulutuksessa. Sitten erityisesti häätyy mainita, että tämä rinnerakentaminen, eli se, että pystytään huoltamaan hyppyrit ja paipit ja kaikki sillä tavalla, että ne on turvallisia joka päivä, kun laskijoita tulee. Eli miten niitä perushuolletaan, ei tarvitse välttämättä osata niin kuin tehdä alusta loppuun, vaan semmoinen huolto, mitä työntekijöille yleensä kuuluukin, niin käydään läpi. Mutta sitten käydään myös näitä lumi- ja rinneturvallisuusasioita, eli
tavallaan se laskijoiden rinneturvallisuus, mutta myös sitten tavallaan työntekijöiden näkökulmasta, että kun se on aivan eri tavallaan työskennellä vaan pelkästään niin kuin kylmässä siellä ja vähän sitä turvallisuutta myös siinä työnteossakin käydään läpi, ettei nyt vaan sitten satu mittaan töissä ja se on tosi hyvä tiedostaa kaikki vaaratilanteet siellä. Sittenhän siellä on tämmöisiä lupa- ja korttikoulutuksia, eli ne on niin kuin ehdoton plussa, kun ne tämä koulutuksessa saadaan. Eli tavallaan työnantajan ei tarvitse sitten myöhemmässä vaiheessa enää kouluttaa, vaan saa ne kortit jo tässä. Ja yksi ehdoton on ensiapukoulutus, eli sehän on varsinkin rinnetyössä niin todella, todella tärkeä. Mutta sitten myös kun ollaan kahviossa työssä, niin hygieniapassi tulee sinne samalla ja matkailuturvallisuuspassi, erittäin hyvä olla, kun lähdetään hakemaan töitä. Ja sitten toki sähköturvallisuus ja työturvallisuus, niin tosi hyviä juttuja tässä koulutuksessa. Mitäs siellä muuta oli? No niin, ja sitten oli tämä hiihtokouluhomma, että niin kun lähdetään siitä liikkeelle tietenkin, että osataan itse laskea, mutta että sitten myös niin kun osaisi opastaa asiakkaita, että kuinka lasketaan ja miten se tehdään turvallisesti ja sillä tavalla. Niin ihan sillä matalalla kynnyksellä, mutta erittäin hyviä aiheita tässä koulutuksessa, mikäli tälle alalle haluaa. Kyllä. Hei Brenda, sä voisit kertoa myös vähän, että minkälaiset tyypit sopii tällaiseen niin kuin matkailualalle. Tämä on sesonkia kuitenkin ja tehdään sitten sesonkina paljon hommia, niin minkälaisia hyviä vahvuuksia on hyvä olla? No varmaan semmoinen just sesonkiluontoisessa työssä, että tavallaan ymmärrys siitä, että silloin kun sesonki on, niin silloin painetaan pää kolmantena jalkana. Ja sitten on tietenkin niitä hiljaisempiakin aikoja, jolloin sitten tavallaan valmistellaan sitä sesonkia. Ja nykyäänhän tavallaan hiihtokeskus ja matkailualalla, niin se ei enää ole pelkästään sillä tavalla talvipainotteista. Että niin kuin nyt enemmän niin kuin kaikilla alkaa olemaan sitä kesätuotetta myös Lapissa. Eli tavallaan se ei ole enää niin kuin aiemmin ajateltu, että se on semmoinen talvityöpaikka ja sitten kesällä ei mitään, vaan nykyään on niin kuin nimenomaan alettu sitä ympärivuotisuutta joka keskuksessa tekemään. Eli tavallaan siellä on useampi sesonki, mitä valmistellaan, niin siitä tulee oikein mukava ja mielenkiintoinen vuosikokonaisuus. Ja sitten se niin kuin itse ainakin ajattelen, että vähän pitää olla semmoinen mukautuva tyyppi, että ne päivät on niin erilaisia, että ei voi kyllä yhtään tietää, että mitä seuraavana päivänä voi tulla tapahtuu yömmässä, että tavallaan semmoinen tyyppi, joka niinku kestää sen ja on semmoinen positiivinen asenne, että no vähän mä rennosti, että no tämä nyt menee tällä tavalla tänään ja tavallaan niinku semmoinen kun säävarjollakin mennään tosi paljon, niin tavallaan se, että pystyy ja ymmärtää sen sään vaikutuksen siihen työhön, että just niin kuin, että miten kylmässä, miten vesisatteella jne, että tavallaan semmoinen, niin kuin, miten sen sanoisi, semmoinen kaikille avoin tyyppi on niin kuin ehdottomasti paras, ja kyllä niin kuin nämä työtehtävät taas on semmoisia, että ne kyllä oppii, että niitä ei tarvitse jännittää, ne on äärettömän niin kuin, loppupeleissä kuitenkin helppoa työtä, että enemmän siellä on se asenne, mikä siellä ratkaisee niin kuin rekryissäkin, että pystyy mukautumaan erilaisiin asiakkaisiin päiviin. Ja niin. Mä sanoin, että rento tyyppi avoin kaikille, niin se on varmaan kaikista paras. Tietenkin semmoinen, että jos on paljon niin kuin sairauksia ja kaikkea, niin mä en niin kuin ehkä näe sitä esteenä, mutta vähän semmoisen, että pitää osata itse niin kuin esimerkiksi pukeutua tietyllä tavalla tai syyä, että pystyy ja jaksaa. Että kyllä kaiken näköisiä on ollut niin kuin työntekijöitä ja kaikenlaisia erilaisia niin kuin, vaikka terveydellisiäkin juttuja, mutta sitten ollaan niin kuin haettu vaan sit semmoinen sopiva tapa, miten pystyy tätä työtä tekemään. Että enemmänkin on just se asenne, mikä siellä ratkaisee. Kyllä, aivan mahtavaa. Ja tosiaan kyllä semmoista moniosaajuutta arvostetaan ja sen kyllä huomaa. Että tässä on silleen kyllä mukava, että tästä saa aika mahtavat semmoiset tiedot ja taidot siihen, että pärjää talvella siellä ja sitten matkailuala on niin monipuolinen, että voi sitten ympäri vuodenkin tehdä monenlaisia tehtäviä. Mahtavaa. Niin, kyllä. Ja sitten itse vähän niin kuin ajattelen sille, että tähän tavallaan jää niin kuin koukkuun just sen takia,
että se on niin erilaista koko ajan, että jokainen vuosi on erilainen, niin se on tavallaan, että joka talven aloitus, niin kuin nytkin odotellaan lunta kauheasti, niin on aina semmoinen into päällä, että no mitähän tänä talvena tulee, että se ei ole ikinä niin kuin samanlainen kuin edellinen vuosi, että yleensäkin niin kuin tällä alalla paljon tuttujakin on, niin kyllä nekin on kaikki sanonut, että se niin kuin monipuolisuus on siinä se juttu, että se ei ole todellakaan semmoista samaa tasaista puurtamista, vaan välillä mennään täysiä ja ihmeellisistäkin asioista selvittää ja sitten taas välillä on rauhallisempaa. Että. Kyllä, ja sittenhän niin kuin työkaverit on monesti, niin kuin, koska on vähän semmoinen rento tavallaan se työ, niin sitten se työyhteisökin on semmoinen aika semmoinen rempseä ja rento pääsääntöisesti aina, että itse kyllä tykkää ihan älyttömästi. Mahtava. Ja tuleeko siellä sitten muita kysymyksiä? Nyt on hyvä hetki kysyä koulutuksesta, sisällöstä, hakemisesta. Niin nyt kannattaa kyllä ehdottomasti sieltä kättä pystyy nostamaan ja mikkiä avata, niin voi kyllä kysäästä. Nyt ollaan tässä sitä varten myöskin. Elone vaan Elina täältä voisi kysäästä. Kiva, kysä se vai? Mä en päässyt ihan tuohon alakuun mukaan, mutta oliko tässä joku siis määrä, että montako henkilöä otetaan? No tässä ei ole, puhutaan 10 kuntaa. Tähän tarvittaisiin opiskelijoita, eli siihen niin kuin tähdätään, että saadaan suunnilleen sen verran opiskelijoita. Joo. Ja jonkun verran on jo hakijoita, mutta tosiaan lisää sitten kaveriksi tarvitaan. Ja sittenhän siellä oli tosiaan sitä, että pystyy kauempaakin niitä niin kuin netin välityksellä käymään niitä tunteja. Eikin jotkut vaatii sen lähijutut, mutta että pystyy kauempaakin sitten. Että ei aina tarvitse olla paikan päällä. Kyllä. Järkevästi voidaan muokata niitä. Näin. Ja sitten myöskin otetaan huomioon se, että mistäpä hakijoita on, että jos se on sieltä vaikka Ylä-Lapistakin, niin meillä on nyt nämä yhteistyökumppanit, Kallinkangas ja sitten Ritavalkea, minne on vähän jo sovittu, että sinne pääsee työssä oppimaan. Mutta jos onkin sitten semmoinen joku lähempänä sitä omaa kotia tai muuta, niin totta kai voi sitten työssä oppimaan lähteä sinnekin päin. Että jonkun verran on sitä käytäntöä täällä tosiaan Keminmaan siellä Kallinkankaalla ja sitten verkossa ja sitten on se työssä oppiminen. Niistä tämä koostuu, tämä koulutus. Niin kuin esimerkiksi vaikka niin kuin lumetus, niin se on vähän haastava netissä, että kun se ympäri vuorokauden menee, niin sitten tavallaan, että no niin, laitetaanpa linjat nyt 8 tunniksi kiinni ja katsotaan 2 tunnin päästä, että tuleeko lunta. Että se on vähän haastava sillain hoitaa netissä, mutta muuthan on niin kuin, no hiihtokoulukin voi olla vähän haasteellinen netissä, mutta muutenhan sen pystyy hyvinkin räätälöimään. Ja nehän on taas semmoisia juttuja, mitä ei niin kuin netissä pysty, niin nehän oppii sen työharjoittelupaikassa. Kyllä, juuri näin. Ja sitten jos on kauempaa tulossa meillepäin, niin meillähän voi kysyä niitä opiskelija-asuntolapaikkoja. Eli voi sitten meidän Lappian Tornio-asuntolassa sitten yöpyä edullisesti. Eli tämmöistäkin mahdollisuutta on, että ei muuta kuin sitten vaan kysästä, että jos semmoista yöpaikkaakin tarvii, niin voidaan järjestellä sitten sitä. Kyllä. Herääkö vielä muita kysymyksiä sieltä? Ja sen verran voi kyllä myös sanoa, että meillä niin kuin Kallilla on ollut iältään niin kuin niin tosi iso se haitari. Et meillä oli viime vuonnakin, koska meillä oli 6 kappaletta, niin kuin ihan 15-vuotiaita, hyvin selvisivät, mutta sitten meillä oli myös niin kuin lähempänä 50. Et siellä niin kuin jokainen sitten tekee tavallaan sitä omaa, mitä pystyy tekemään ja sillä tavalla, että niin kuin ei tarvitse sitä ikääkään oikeastaan ajatella siinä. Joo, tosi hyvä pointti siitäkin, että tosiaan monen ikäiselle sopii tämä homma. Hyvä homma. Ellei tule muita kysymyksiä, niin voidaan lopetella. Kiitos Brendalle ja kiitos kaikille mukana olijoille. Ja tosiaan tämä nauhoite löytyy sitten
Hän löytyy sitten tuolta Lappia Koulutus Oy:n somesta, niin laitetaan sinne ja sitä pääsee sitten katsoa jälkikäteen. Kiva. Kiitos. Kiitos.